Pessi, fysiikkavalmentaja. Esittelen sulle kahvakuulokyykyn, mikä on turvallisimpia painon kanssa tehtäviä kyykkyliikkeitä. Monesti, jos aloitetaan suoraan takakyykystä, kyykkyharjoittelu, niin siinä voi tulla ongelmia sen takia, että liikkuvuus ei riitä ja toisaalta, koska keskivartalon hallinta ei ole riittävän hyvä. Aina liikkuvuus ei todellakaan esteenä, mutta se, että jos ei ole tarpeeksi vahva keskivartalo, niin ei pysty tekemään kyykkyjä tangon kanssa turvallisesti. Kahvakuulo on siitä hyvä, että paino saa pidettyä etupuolella ja selän helposti suorassa linjassa niin, että selkä pysyy turvallisena ja saa treenattua tehokkaasti. Painot on pienempiä, huomattavasti pienempiä kuin kyykätessä, mutta silti liike on yllättävän tehokas. Eli kahvakuulokyykky, hyvä tapa tehdä, ottaa tällainen ote kahvakuulasta ja kyynärpäät lähellä itse kylissä kiinni, hartioita leveämpi haara-asento, selkä täysin suorana, kyykätään niin, että kyynärpäät tulee tuonne polvien väliin. Ja tärkeä kyykyssä oppia se, että polvet ei karkaa alkuvaiheessa kyykyssä tuonne varvaslinjan etupuolelle, vaan että kyykky lähtee siitä, että laskeudutaan tuonne, että takamus lähtee laskeutumaan taakse ja vasta loppuvaiheessa polvet voi tulla vähän varvaslinjan etupuolelle. Ja tosiaan, kun kuullaan tuossa etupuolella, niin se vaatii keskivartalolta hyvää pitoa, mutta selkäranka vaan pidetään tiukasti suorana, haastaa keskivartaloa, turvallinen, tehokas kyykkyliike. Ei muuta kuin tekemään kahvakuulolla etukyykky.